Hittejä ikivihreitä ja tähtien loistetta. Syksyn sävel perustettiin vuonna 1968 virkistämään suomalaista iskelmää. 34-vuotisen historian aikana ohjelma synnytti noin 10 000 sävelmää ja antoi ponnahduslaudan lukemattomille artisteille. Parhaimmillaan ohjelmaa katsoi vaatimattomat 2 miljoonaa suomalaista ja jokainen löysi oman suosikkinsa. Nyt on aika taas kopauttaa tolppakorot kattoon ja mennä 70-luvun hittibiisien tunnelmiin. Tässä syksyn sävel retro-ohjelmasarjassa näet legendoja, upeita esityksiä ja myös mahtavia ajankuvasta kertovia vanhoja mainoksia. Niin, ja kuulet, miten Suomen huippuartistit muistelevat haikeina läpimurtojaan. Ja oi sitä aikaa 40 vuotta sitten. Niin kuin vaikka iki-ihana Markku Aro. Yksin enkä sua nyt näe. Vai menneen muistot mulle jää. Niin paljon aikaa tuhlasin. Nuori ja viaton Markku Aro pääsi syksyn säveleen jo vuonna 1969, 2 vuotta ennen tätä esitystä. Toivo Kärki piti pojan äänestä ja teki hänelle kappaleen Kertoisin sanoin suoraan sen. Mä kerroin, että kaunein olet päällä maan. Niin kaunis, etten kohtaa toista milloinkaan. Kyllä se jännitti aina, ei se niinku se on silleen vakava paikka, kun pitäisi katsoa televisio ja olla fiiliksissä ja silloin yleisöäkin oli silloin siinä studiossa aika usein ja nekin pitäisi ottaa huomioon ja pitäisi katsoa tonne kameraan ja tonne ja taas B-osassa tonne ja siinä oli monta asiaa, mitä piti kumminkin. Sä oot yksin solistin ja sä seisot siinä kameran edessä, niin ei se niin ole helppoa. Vuonna 70 Markku Aro yritti finaaliin kappaleella Sitä kertaa ei tulekaan, mutta aivan kuten Matin ja Tepon kissan kultaa, sitä ei jostain syystä kelpuutettu mukaan. Markku oli kauhean nuori tuossa vaiheessa, siis hän tuli semmoisena ihan alaikäisenä kuvioihin, että Markun kanssa on aina oli helppoa toimia. Hän teki sillä luonnon lahjakkuudellaan kaiken, mitä hänelle sanottiin. Tehän ei yleensä purnannut mistä. Markku Aro oli kovassa huudossa vuonna 1971. Huhtikuussa oli yritetty valloittaa maailmaa koivistolaisten kanssa euroviisuissa. Se oli poika. Se oli joka äidin toivelapsi. Se oli tosi söpönen ja kiva. Että ihanat kutrit ja semmoinen rauhallinen ja tosi kiva. Ja ihan kiva työkaveri. Joo. Ihan... Ja edelleenkin kiva. Niin, just. Siis tuo käden kappale syksyn sävel vain eteenpäin. Vielä 40 vuotta ensi esityksen jälkeen vain eteenpäin biisi kuuluu Markku Aron keikkaohjelmistoon. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan jännittävää kilpailuamme syksyn sävellä. Tämä on jo 5. kerta, kun kilpailu järjestetään, siis eräänlainen juhlalähetys. Vuonna 1972 syksyn sävel teki oikein kunnon läpimurron. Suomalaiset hullaantuivat täysin ja näitä postikorttejakin tuli yli 126 000. Raadilla oli kova työ valita kilpailufinalistit. Siihen aikaan rööki paloi televisiossakin joka toisen huulessa. Mutta nyt katsotaan, mikä oli vuoden 1972 ensimmäinen esitys. Pöydälläin kallis on
sesami, turkki. Mun kasvoilla tuore on rusketus majorkan. Räikeä saan, mitä sormella näytän. Kai pian kaviaaria lounaksi käytän. Ja äsken taas ruusuja sain koko tusinan. Aikeet arvaat. Tietäisiin lahjat ois loppu, ja naimisiin vain tulis hirveä hoppu. Ja saidaksi mieheksi saattaisi muuttua hän. Ja tuskin hän näin ukkomiehenä jaksaa, mut kerran mä hoivailen häntä ja lapsia vain. Aikeet arvaan, yks herra on pihkassa varmaan, maatakin allain hän palvoo, ja vuokseni palvoo hän vain. Mies ei tiedä, et rakastan häntä mä vain. Tietäis niin lahjat ois loppu, ja naimisiin vain tulis hirveä hoppu, ja sairaksi mieheksi saattaisi muuttua hän. Juhlin kuin prinsessa hän kyllä maksaa, ja tuskin hän näin ukkomiehenä jaksaa, mut kerran mä hoivailen häntä ja lapsia vain. Ritva Oksanen esiintyi Syksyn sävelessä jo vuotta aiemmin. Silloin Tuli mies-kappale teki kertaheitolla hänestä kaiken kansan Oksasen. Tuli mies, Lapin jätkänlainen rento. Huikea musta mies. Sepä vei, sepä tanssiin vei. Mikä meno, mikä veto, mikä lento. Minä tunsin olevani. Mä menin itekseni ja tein ton koreografian siihen. Ja sitten ohjaaja vähän ihmetteli, että kun mä lattialta makasin pitkällään siellä lattialla, että mitä sä teet oikein? Niin mä sanoin, että tää laulu alkaa tästä, että ala kuvaamaan vaan. Ja viedä tunturiin. Se muista esitys, joo. Niin, että se näkee, että se on niinku näyttelijä. Sitten tehdään koko numero, että se ei ole vaan pelkkä laulu. Että istutaan varjopallilla. Ritva Oksanen oli jo vuonna 1971 Tukkijoesta tunnettu näyttelijä, mutta laulajana varsinainen läpimurto tuli Syksyn sävelessä. Ja ihmiset ei muistunut aina, että mikä tämän nimi on, niin pyysi liekkimiestä ja palomiestä ja mitä milloinkin. Ja sitten tosiaan se, että kun ei, mä sanoin, että ei mulla ole semmoista ohjelmista, niin sanoin, että älä sä, en mä tii, vaan me siellä lattialle pitkäksi rupeaa huutaa vaan. Tämän kappaleen jälkeen mikään ei ollut ennallaan Oksasen elämässä. No sittenhän musta tehtiin rakkauden papitarta ja kaikkea. Ja se julkisuus ja lehdissä pyöriminen ja kanavalta toiselle meneminen, että se lauluura alkoi siitä. Julkisuus alkoi Tuli miehestä. Keikkatarjouksia tuli niin paljon, että kaikkia Oksanen ei voinut edes ottaa vastaan. Mutta jatkoille ei jääty. No mähän menin kotiin heti suoraan. Mulla oli 4 lasta ja mies, joka katsoi kellosta, että mä varmaan oon kotona. Etten jäänyt mihinkään. Vielä 40 vuoden jälkeen kappale elää ja hengittää. Tuli miestä on laulunut kaikki nämä vuodet. Se on laulu, johon mä en ikinä kyllästy. En ikinä.
Seuraavana vuonna tyyli vaihtui, piti tehdä taas jotain uutta. Pöydälläin kallis on parfymipurkki ja kaapissa uusi on viisamiturkki. Mun kasvoilla tuore on rusketus Majorkan. Jälkeä saan, mitä sormella näytän. Kai pian kaviaaria lounaksi käytän. Ja paljasta ihoa. Rohkeata. Hirveä työ tuossa tukassa, että se saatiin. Mulla oli niin paljon tukkaa, pitkä tukka siihen aikaan. Se Syksyn sävel oli semmoinen huipputapaus, niin kuin oli Euroviisutkin siihen aikaan, jossa mä kahdessa on ollut mukana. Mutta Syksyn sävel oli semmoinen, että kaikkihan pyrki sinne. Ja että mun levyyhtiöinen sanoi, että pyydä joltakin laulu itsellesi. Ja mä Kari Kuuvalta pyysin, ja mä en antanut siihen mitään aihetta. Sitten tuli aikeet arvaan. Ja sitten mä sanoin Karille, että tää on kyllä niin iskelmä, että mä en tämmöstä osaa tehdä. Niin se sanoi, että ajattele se kuplettina. Ja sitten mä rupesin rakentamaan, että minkälainen nainen tämmöinen on, joka laulaa, että pöydällä on mitä vaan ja kaikkea saa, mitä sormella näytän. Ja sitten mä teetin ton punaisen nahkavaatteen siihen ja laitoin koruja joka paikkaan. Ja sitten mä ajattelin, että täällä on tämmöinen kihara pörröpää. Mä ihan loin sitä tollasen, mitä mä en ollenkaan itse ole, niin mä loin tommosen naiskuvan. Naisesta, joka saa kaikkea, kun me oltiin kaikesta tiukoilla. Yhteistyöhittinikkari Kari Kuuvan kanssa sujui mainiosti. Kari Kuuvan kanssa oli aina ihana tehdä töitä. Sillä tavalla, että aina kun mä pyysin jostain aiheesta, niin kuin äsken sanoin, jos kun mä pyysin laulun, niin se tuli ja se oli kyllä aina perfect. Jos lasketaan pöytälaatikkobiisit mukaan, niin mä oon tehnyt vähän 1000 biisiä. Niin ei se nyt niin hirveästi ole. Joku Kassu Halonen on tehnyt varmasti enemmän. Ja kuinka monta hittiä siellä on? Jälkipolvet punnitsevat hitit. Sitten kun minua ei enää ole, niin sitten sieltä löytyy. Nyt kun Oksasen lapset ovat aikuisia ja elämä kaikin puolin kantaa, on turha edes ajatella eläköitymistä. Et mä voisin mummuilla ja antaa niinku palvella itteeni, mutta mä saan nyt tehdä työtä vapaana kaikista riippumattomuudesta. Nyt ei ole huono omatunto, niin kuin silloin nuorempana oli aina, että voi taas mä oon täällä ja lapset on kotona. Ja pidetään tauko välillä. Kuule, näistä tulee kivoja kuvia. Ihana. Käytä myös kermaa. Totta kai se maistuu paremmalta. Niin. Se tuntuu maussa. Aito kerma. Mustan hopea Filisee, nopea taskupartakone. Ajaa partanne turvallisesti naarmuttamatta. Ilman vettä, ilman vaahtoa, ilman verkkovirtaa. Paristot kestävät kauemmin kuin lomanne. Filisave taskupartakone. Antakaa leukanne ratkaista. Philips. Oululaisen hapankorpuissa on rapean rukiinen maku. Niin, täällä järjestäydytään seuraavaan numeroon. Ja numero 2 on nimeltään Toivo. Sen esittää meille yhtye Kumulus. Joka
joko nyt, mitä saa, mikä tie, tämä kai, joka ovelle mä koputan ja toivon, että löydän oikean. Tämä ei, eikä tuo, mikä lie, tämä kai, joka pelin opan pudotan ja toivon mulle voiton tulevan. Kaikkea paikkaa en voi saatakaan, elämä on hauskempaa sille, joka myös toivoa sai. Onnea riittää itse kullekin, palasia mullekin on siitä kai. Kaikkea koskaan ei voi saavuttaa, elämä on ongelmaa, toki joka mies toivoa saa. Onni on saita itse kullekin, vaan se vain sullekin voi lahjoittaa. Joko nyt, mitä saa, mikä tie, tämä kai, joka ovelle mä koputan ja toivon, että löydän oikean. Tämä ei, eikä tuo, mikä lie, tämä kai, joka pelin opan pudotan ja toivon mulle voiton tulevan. Sähköisiä soittimia, että me tehtiin akustista musiikkia ja oltiin tavallaan vähän edelläkävijöitä ehkä tämmöisessä niin kuin world music tai etno musiikissa, että me esitettiin biisejä muistaakseni lähes 20 eri kielellä. Nyt tulee jotain todella hurjaa. Kuka muistaa vielä tämän Vesa-Matti Loirin eriskummallisen esityksen? Pronto, saurus, hirmujen hirmulisko. Pronto, kierautti alpit yltään Saurus. Se eli, se karja teli, pronto, länttäsi tassun, Atlantti repesi, notkisti kaulaa, Paavelin tornia alkoi laulaa. Pronto, Saurus, pronto, Saurus, paukkuva pursto pani. Pronto, mureniksi ruurin tehtaat, Saurus. Se eli, se tallusteli, pronto, mennessä ryysti laatokan napansa, kasteli kaulaa, kurnutti kurkkua, alkoi laulaa. Prontosaurus, pronto, Saurus, hirmujen hirmulisko. Pronto, mitä teki meidän massa? Saurus, virasto murskaa, auttakaa. Eduskunta, toiseksi tietokoneet, kolmanneksi konttorit, neljänneksi neuvostot, viidenneksi virkapaikat, kuudenneksi kunnat.
kunnan talot. Seitsemänneksi setelipainot. Saurus jäi vain musta muusi, kansa huusi. Ohi on, ohi on, paha perisota. Muusista kasvoi tuuhea tumma kuusi, joka poiki uuden kuusen, joka poiki uuden kuusen, joka poiki uuden kuusen, joka poiki uuden kuusen, joka poiki uuden kuusen. Villi ihminen tanssi pitkin maita, päällänsä joustoproteepaita. Taurus! Sävelmä numero 4 on nimeltään Kuitenkin tiedän sen. Sen esittää Päivi Paunu. Soitit mulle äsken, kerroit, että olit kaupungilla tavannut sä vanhan ystävän. Tiedän, että olit joskus rakastunut häneen ja nyt pelkään. Silloin vievät sinun hänen luokseen uudestaan. Että sinut menetän mä juuri kun niin onnellinen on. Vaan kuitenkin tunnen sen, ettei niin käydä voi. Oothan sä mun näin sen silmistä sun. Pianhan me taas tavataan ja kaikki aivan hyvin on. Silmissäni näen toisianne katselevan, muistelevan kuinka oli ennen. Miksi musta sukkaisuutta ruokin, vaikka tiedän, että itseäni kiusaan sillä vain. Pelkoani turhaa näitä tunteita. Sen, ettei niin käydä voi. Oothan sä mun näin sen silmistä sun. Pianhan me taas tavataan ja kaikki aivan hyvin on. La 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 la. Me oltiin häämatkalla silloin, jolloin mä en muista, oliko se maikkari, joka mulle maksoi, vai oliko se levyyhtiö, joka mulle maksoi. Mutta mä lensin Majorkalta Helsinkiin, osallistuin syksyn säveleeseen kappaleella Oi rakkahin, jäin kilpailussa viimeiseksi ja lensin takaisin jatkamaan kuherruskuukautta. Päivi Paunu oli aikansa folk-kuningatar. Kansanlaulut ja folk ovat edelleen hänen suosikkejaan. Tiikeriraidosta pääsin. Syksyn säveleen Paunu osallistui 3 kertaa. Toisen kerran vuonna 70 Jukka Kuoppamäen kappaleella En vielä tuntenut mä sua. Päivi oli semmoinen keijukaismainen hippityttö. Meillä oli samat ihanteet ja ajatukset ja päämäärät. Meistä tuli hyviä kavereita ja sitten teimme toisillemme lauluja.
kaikki, mitä mulle tapahtui musiikin saralla, vaan tapahtui. Että mikään ei ollut ainakaan mun kohdalta suunniteltu. Paunun luokkatoveri oli Erkki Harma, joka veljensä Heikin kanssa houkutteli tytön esiintymään. Ja suurin piirtein Erkki ja Heikki otti mua korvasta kiinni ja talutti lavalle laula. Päivi tuli sinne myöskin niin kuin hyvin tuoreena, aivan niin kuin aloittelevana folklaulajana, joka heti herätti valtavasti huomiota lahjakkuudellaan ja ihanan Joan Baez-maisella äänellään. Harman perheestä ja minusta meistä tuli, siitä tuli mun kakkosperhe. Että mähän kutsun Heikkiä edelleenkin, että se on mun pikkuveli. Toinen on 2 metriä ja toinen on vähän lyhempi. Vaan kuitenkin tunnen sen, ettei niin käydä voi. Oothan sä mun näin sen silmistä sun. Vuosi 72 oli yhtä hulabaloota Päivi Paunulle. Euroviisut Kim Floorin kanssa, syksyn sävel ja hirvittävästi esiintymisiä ja vientiä. Vaikka keikoille lennettiinkin, niin auton mittarin kertyi lähes 100 000 kilometriä. Ihan hirveä. Ihan mieletön. Piirit olivat pienet ja nykyinen puoliso löytyi Kumuluksen riveistä vuonna 77. Se oli erittäin romanttista. Me tutustuttiin Kein ja Ankin häissä. No se oli semmoinen tyttö, johon mä silloin rakastuin. Eikä en mä muuta voi sanoa. Oi niitä aikoja. Oi niitä aikoja, oi niitä aikoja. Että tahtoisin niin elää uudelleen. 80-luvun alussa Kuurojen papin tytär Paunu väsyi keikkailuun ja kouluttautui viittomakielen opettajaksi. Syksyn sävel. Kato, kuurot ei kuule. Sävel on esimerkiksi, se on ihan joku kuulevien keksimä viittoma. Miksi kuurot sitä käytetään? Ei ne kuule mitään. Peilistä nyt näen kuvan oman. Ystävät on kaikki poistuneet. Ai, kun sulla on paljon ihania uusia värejä. No, eihän girlit paljon maksa. Olen käyttänyt näitä jo pidemmän ajan. Mielestäni girlit on ihan yhtä hyviä kuin monet kalliimmatkin tuotteet, joita aikaisemmin käytiin. Ahaa. Kyllä Rai on hyvä deodorantti. Sellainen parfyymideodorantti. Niin raikas ja tuntuu mukavalta iholla. Tosiaan iholle ystävällinen. Ja Rain tuoksu. Se on sellainen... sellainen... puoleensa vetävä. Mitä ne 4 raita taas olivatkaan? Romantika, fantasi, jasmin ja original. Rahapeli Lotto antaa voitot. Suurempaa rahapelivoittoa kuin Lotossa ei Suomessa ole. Voitte voittaa jopa 900 000, eikä sekään ole yläraja. 6/40, joka viikko arvotaan. Nyt meillä on vuorossa syksyn sävelen konkarien konkari Jukka Kuoppamäki. Etti syväistä sämmajansa, sun täytyy edespäin vain vailtaa. Taas aamun tullen sä huomaat sen, ja matka jatkuu tää ikuinen. Mun elämäni on valtatie. Näin syrjät teille, se joskus vie. Mut vaikka tiltäin mä eksynkin, taas sinne löydän mä takaisin. Niin kauan kuulin, mä epäilen. En syytä nähnyt, mä vaivojen. Jos liikaa kiinnyt sä maailmaan, et irti pääse. Ai milloinkaan mun elämäni on valtatie. Näin syrjät teille se joskus vie. Mut vaikka tiltäin mä eksynkin, taas sinne löydän mä takaisin.
kerran kirjan mä avasin ja sanan.